tarkkana, ettei mene nurin kameran kanssa. Ja Torisevalla ollaan. Virrat. Torisevan luontopolku, ei me sitä mennä. 60 kilometriä. Ei me sitä mennä. Aina karavani aloittaa ja se menee sinne. Okei. Joskus keväällä, kesällä. Niin. Tulla. Ei se ole niin pitkä. Joo. Häh? Paljonko? Joo, mennään. Mä en ole tiennyt. Joo, pitää käydä. Torisevan rotkojärvet, hienot on. Kahdeksan vuodesta alkaen. Joka kesä on ollut. Joka kesä on ollut kahvilla täällä auki. Tää on Torisevan. Helluntaro 1906. Oho. On. Vai sellaista. Pintajuurista. Komeet kuuset, onko ole vanhat kuuset tuossa? Kuuletko kesällä sitä käymään? Keväällä. Hyvä, että on.